Morjesta. Mulla on rakennusalan koulutus ja työkokemusta ehtinyt karttua jo useammalta työmaalta. Nyt kun opinnot on loppusuoralla, mulla on polttava halu päästä työelämään. Ai niin, kävi äskettäin Raksataiturikoulutuksen, jossa pääsin tutustumaan paikallisiin yrityksiin. Siellä mun osaaminen ja tietotaidot päivitettiin ajan tasalle. Me halutaan sut! Asenne ja osaaminen ratkaisee. Raksataituri on rakennusalan lyhyt koulutus, joka tähtää työllistymiseen. Raksataituri tarjoaa sinulle mahdollisuuden tutustua alan paikallisiin yrityksiin sekä päivittää osaamisesi kuntoon. Hae siis mukaan heti!